Tämän harrastuksen kustannukset tulee lähinnä 3 asiasta. Treenit, varusteet, tapahtumat. Treenit on halpoja. Ulkona kesällä treenatessa ei yleensä mitään kuluja ole, eli treenit on ilmaisia. Talven sisätreeneistä pyydetään vain sen verran maksua, että voidaan sisätilan vuokra maksaa. Se on tyypillisesti jotain 5 ja 10 euron paikkeilla per kerta tai 20-50 euroa per kuukausi, riippuen vähän kaupungista. Varusteita voi saada todella huokean hintaan käytettyinä. Uusia varusteita voi löytää niin Suomesta myytynä kuin myös EU:n alueen nettikaupoista ja kauempaa ulkomailta myös. Tässä laissa porukka ottaa mielellään uusia löytämään varusteet itselleen, eli apua varmasti saa. Ja jos on käsistään taitava, niin varusteita voi tehdä itse, tai sitten kun taitava harrastaja voi opettaa, miten varusteita tehdään. Tapahtumia ilman toki voi harrastaa vain treenissä käymällä, mutta yksi hienoimmista asioista on päästä kisaamaan omilla taidoillaan muita vastaan tapahtumissa. Suomessa tapahtumat maksavat 20-30 euroa päiväkäynniltä, tai jos on koko viikonlopun, niin hinta on yleensä 50 euron paikkeilla. Toki tähän kuuluu yleensä myös majoitus ja ruokailu tapahtumassa.